No moi. Tässä Ruska ja Kasuki on treffeillä. Ruska pyysi Kasukia ensimmäistä kertaa treffeille. Ei olla... On Kasuki yhdesti pyytänyt meitä treffeille ja me käytiin sen kanssa, mutta me ei olla pyydetty Kasukia ikinä treffeille, joten ajattelin sitten, että olisi ihan kiva pyytää se treffeille, joten ollaan täällä, ja tää nyt oli tää paikka, se Olkkari, sieltä lumisten vuorten maasta tai maailmasta. Mä tein vähän muutoksia tähän Olkkariin, mä lisäsin tänne tämän Oreammeen ja sitten takaan. Ja sitten tämmöset, mikä tää on, kosketinsoitin, eikö mikä, ja tikkataulun, että olisi vähän semmoista aktiviteettia enemmän. Mutta joo, me ollaan seurusteltu treffikumppanin kanssa 10 kertaa, ja tässä Ruska ja Kasuki on tilaamassa drinksua. Mä en ymmärrä, miksi tää Kasuki tälleen hohtaa. Lirttaile. Juoruillaan. Meidän pitäisi vitsailla. Kerro hauska juttu. 3 kertaa. Kerro hirveä vitsi. Ja sitten vielä yhdesti. Kerro maailman hauskin vitsi. Se meni läpi. Me ollaan jo saatu kultatason treffit. Näköjään. Voitais vähän kosia. Ei nyt ehkä kuitenkaan vielä. Kehutaan ulkonäköä. Ilmaise ihailua. Kerro flirttailevaa vitsi. Ilmaise kiintymystä. Ja lähetä lentosuukko. Saatko sä juotua sitä sun? Mikä tää juoma nyt oliko? Siivoa. Voisitko sä juua sen? Sun juomas. Noin. Ennen kuin nää treffit päättyy, niin... nakupulahdus yhdessä. Joo. Todella mielenkiintoista. Näin julkisella paikalla. Nakupulahdus. Tuleekohan meille sanomista? suutele. Hei, älä lähde! Eikö sä tykännyt olla naku pulahduksessa? Ei, me jätin nyt yksin tänne. Oh no. Mihin sä menit? Tuu takas. Siirryt tähän yhdessä. Meidän treffit loppuu kohta äkkiä. Kasuki, tule. Ei.
Legendaariset treffit. Ei, älä lähde. Ei, hei. Olit se valon väri. Mä en muistanut, että tämmönenkin toiminto on tässä Ore-ammeessa. Laitetaan vaikka tuolla ne. Hei, Kasuki, älä mee. Älä lähde. Pyydä hengailemaan. Äkkiä, nouse. Nouse ja pue päällesi. Ifu Kemba. Oh, Mabsi. Rasa. Okei, voin hengailla hetken. Mene ammeeseen yhdessä. No niin. Tuletko sinä? Mä muuten tein muodonmuutoksen tälle Kasukille. Vaihoin vähän juuksia. No niin. Ja sitten pyydä hierontaa. Voisitko hieroa vähän minua? No niin, söpöjä. Ja sitten, vai olisiko nyt sen aika, että näyrittäis vauvaa Poreammeessa? Miksi ei? No niin. Hei. Ei, älä. Ei, Kasuki. Kasuki, ei. Mitä te teette? Hei. Yritä saada vauva. Nyt se tapahtuu. Ruskaa. Kattoo Kasukia silleen, että en mä ehkä kuitenkaan halua. Mutta hei, ruskaa. Mitä tää nyt hukittaa? Mä haluan vauvan. Oho, Kasukia taitaa vähän niinku peskittää. Onnistuuko tää nyt? No niin. Mennäänkö vähän Pore-altaaseen? Oi voi. No. Mikä tässä nyt on? Eikö tää mukaan oikeesti toimi tässä Pore-altaassa? No onneksi mä laitoin tänne tän puskan siltä varalta, että just tuossa Pore-altaassa ei pysty tekemään lasta, niin mennään sitten puskaan. Mitä sä nyt siihen tulit? Me olemme yrittämässä vauvaa tässä nyt sitten. Menemmekö sitten puskaan? Jee. Kun tuo Pore-amme ei nähtävästi sitten toiminut vauvan tekoon. Kasuki. Yritä pidättää.
No niin. Kynttilät esiin, romantiikkaa. No niin. Ne sai hommat hoidettua. Sua veskittää. Tee raskaustesti. Ei. Ei tehdä raskaustestiä. Sait käydä veskissä. Lähtiköhän kasuki? No, pitäisköhän meidänkin sitten lähteä kotiin ja päin nukkumaan. Ja kotona ollaan ja menehän nukkumaan. Noin. Myrskyki täällä. Hereillä vielä. Kello 4 yöllä. Saa nähdä, tuliko tää raskaaksi vai ei. Ilmoitustaulu täynnä. Laskuja on tullut. No laskut on muuten suurentunut tosi paljon. Varmaan jonkun päivityksen mukaan. Se on kyllä ihan hyvä juttu. Kukahan soittaa meille? Ei kukaan. Niin, no laskut oli ennen niin kuin tosi pienet. Kasuki pyytää meitä taas treffeille. No, ei me ehkä kuitenkaan. Nyt mennä. Valmistapa jotakin aamiaista. Munaramen. Mikäs tää on? Joku munakeitto vai? En mä tiedä. Hei! Menetys perheessä. Syynä läheisen menettäminen. Kuka on kuollut? Katsotaanpa sukupuuta. En mä tiedä, kukahan se on kuollut. Mä oon joku tosi kaukainen sukulainen tai joku. Niin, katsotaanpa mitä siitä tulee, mitä siellä oikein on. Jahas, jahas. Näyttää aika epäilyttävältä. Joo, on siinä munaa. Joku tommonen soppa. Syöppä se ja... Oliko meillä tänään töitä? Ei oo. Ihan vapaalla ollaan. Tämä päivä. Sä oot näin mä vähän niinku lihonnu, joten... Kävästäänpä pikku. Juoksulenkillä. Pitää kuntoa yllä, jos se... Tai jos tää ruska on raskaana. Mitä hitsiä? Eli täällä... Ihan tälle pokkana tälle nakuille. Mä en niinku ymmärrä tätä maailmaa, kun täällä kaikki simit viuhahtelee. Ja muuten mieleen tuosta viuhahtelemisesta, että katsotaanpa ne, niitä parannusaloitteita, että onko täällä niinku joku tuohon liittyvä. Mä oon varmaan joskus ennenkin kattonut, mutta... Ei täällä oikein oo semmoista. Tukea luovalle taiteelle se ei tuskin. Liity siihen viuhahtamiseen, eikä veden säästyä vapaa rakkaus. Ei. Joo. Käyhän veskissä ja voisit oikeastaan mennä vaahtokylpyynkin siitä. Onko täällä muuten vielä sitä, että teidän raskaustesti on? Kuinka kauan siinä menee, että saadaan tietää, että onko tää raskaana vai ei? En muista. Onko se yksin päivä vai? Jotain sinne päin. Ja mä muuten laitoin tänne tämän ruskan makuuhuoneeseen nämä simmit näihin seinätasoille.
Nämä me saatiin kaikki kerättyä silloin, kun me oltiin siellä lomailemassa. Mitäpä sitten? Tulipalo. Lähistöllä on syttynyt tulipalo. Oh my. Missä? Onko myrsky tunaroinut? Mitä ihmettä? Mitä sä myrsky teet? Todella hämmentävää. Mitä ihmettä? Mitä? Siis, mistä tuo tulipalo oikein tuli? Ei. Oh. Myrsky, mitä sä teit? Me pitää korvata tuo. Sä palaat vieläkin. Noniin. Otti itestä selfien. Tuli varmaan tosi kaunis. Kysy, mitä tapahtui. No niin, myrsky. Mitä sä oikein teit? Sä olit niinku vessassa. Mitä sä niinku täällä vessassa teit, kun sytty tulipalo? Pitäisikö sun myrsky mennä suihkuun tai jotain? Niin joo, meille tuli niitä laskuja. Voitais maksaa ne. Saatiin maksettua laskut. Lystiä ja kujeta festivaalit. Jassoo. Voitais oikeastaan pesasta vähän pyyhkiä. Mitä sä? Ai. Miksi sä sinne pesukoneeseen laitat ne? Miksi sä sinne myrskyn kämpille viet ne pyykit? Onko tää rikki tai jotain? Aha. Meillä on jäänyt pyykit tänne pesukoneeseen. Onkohan ne ihan mädääntyneet? Puti puhdas. Okei. No, ripustappa ne pyykkinarulle. Noin, ja sitten laitetaan tää myrskyn pesukone myrskyttämään. Ei, voitais oikeastaan tästäkin pesasta. Myrsky ei oikein osaa pesasta vissiin pyykkejä, kun täällä on lemuavia pyykkejä pyykkikorissa. Onko täällä muualla pyykkikoreja? Ei taida olla. Laitetaanpa tää sitten päälle. Myrsky ei näin mä osaa täällä niinku siivota, joten voitais vähän auttaa myrskyä ja siivota. Onko myrsky käynyt pesulla? Se ei oo käynyt pesulla. Eikö sun pitäisi mennä pesulle? Potkii vaan jotakin jalkapalloa. Jahas, myrskyn tämä pesukone huusi ja ripustetaanpa ne pyykkinarulle ne pyykit. Noin, sait ripustettua pyykit ja tullaanpa tekee jotain iltapalaa. Avokado makirulla, tehdäänpä semmonen iltapalaksi. Mikä tuo ääni oli? Myrsky siepataan. Tai siis kaapataan. Tuleekohan se raskaaksi? Oh-oh. Sinne se meni. Vautsi. Ruska on kaapattu yhden kerran. Harmi kun naissimit ei voi tulla raskaaksi, kun ne käy tuolla avaruusolioitten planeetalla. Mutta miessimit voi tulla. Joo. Ja sitten
käväsepä veskissä ja sulla on vähän hupi huonona. Katsellaanpas vaikka joku elokuva. Timantit ovat simeille. Ja myrsky kotiutui. Sillä oli vissiin mukavaa siellä. Mene suihkuun. Niin, myrskyllä taisi olla aika mukavaa siellä, kun se taputti. Mene heti. Heti ottaa trinksua. Oliko kivaa olla siellä alieneitten luona? Täällä on ruska kattoo elokuvaa. Ja elokuva loppu. Eiköhän mennä nukkumaan sitten. Voisin vielä pelata siihen asti, että saan tietää, että onko ruska raskaana vai ei. Eiköhän me saa se selville ihan näillä näppäimillä. Mitä nyt tapahtuu? Miksi sä heräsit? Syö kahden edestä. Ruska on raskaana ja niin iloisen näköinen. Eli ruskalle tulee vauva. Mehän nukkumaan. En tiedä vielä, että pitäisikö pyytää Kasuki tänne asumaan ruskan kanssa vai miten me tehdään tää homma. Ehkä me pyydetään Kasukia sitten asumaan tänne. Mutta mä luulen, että mä lopettelen tätä kuvaamista nyt tähän. Laitetaan nyt ruska vaan tästä tekemään jotain aamiaista. Teepäs vaikkapa. Letut. Sen kunniaksi, että tää oot raskaana. Mutta tässä ruska syö lettuja. Ja mä lopetan tämän videon nyt tähän. Katsellaanpa taas sitten seuraavan videon merkeissä. Mikä se nyt sitten onkaan? Saa nähdä. Moi moi!